Myyjän evoluutio. Osa 1. Tätä voisi pitää, ja onkin, tämän kanavan esittelyvideo. Ennen kuin mennään tuohon myyjän evoluutioon, niin mitä sillä tarkoitan, niin olisi varmaan hyvä kertoa, että kuka on Pasi Ervasti. Tämän asian määrittäminen nyt iänolles 56 on ollut vuosi vuodelta vaikeampaa. Nuorena oli helppo määritellä itsensä. Olin salikaveri, voimailija, judoka. Oli vahva myyjästatuksen vaihe, perheenisä, mitä kulloinkin. Eli määrittelin itseäni ulkoisilla tekijöillä. Jossakin vaiheessa elämää jonkunnäköisen tietoisuusmuutoksen jälkeen, niin aloin todeta, että nämä kaikki itseäni määrittävät tekijät niin oli esteenä tietoisuuskehitykselle ja niin edelleen. Niin, nyt 56-vuotiaana, kun tässä määritellään itseni, niin jos pitäisi määritellä tavoite, mitä yleensäkään en tee, tuun videoilla kertomaan tuosta tavoitteista, mutta pyrkimyksenä on olla ei mitään. Tuohon pyrkimykseenkin liittyy, on se sitten kuinka henkinen hyvänsä, niin liittyy pyyde. Ja pyyteet aiheuttaa, on ne kuinka hienoja, syvällisiä, henkisiä tahansa, niin ollaan saman ongelman äärellä. Eli ne pyyteet aiheuttaa sitten taas niitä samoja ongelmia kuin aikaisemmin identifioidessani itseäni ulkoisesti, mutta tuohon asiaan pureudutaan myöhemmin videoilla. Myyjän evoluutio. Myyjän evoluutio on kertomus, tarina videoiden muodossa siitä, kuinka mun matka perinteisestä myyjästä muuttui hetkessä eläväksi, yksittäisistä hetkistä nauttivaksi, iloisesta tekemisestä, tiettyjen myyjien perinteisten pelkojen katoamisesta ja niistä kokemuksista ja tekojen muutoksista, lähinnä ajattelutasolla, missä kaikki lopulta tapahtuu, keinoista ja vaikutuksista, työstä nauttimiseen, iloiseen tekemiseen ja mitä tärkeintä, ehkä jonkunlaiseen mielenrauhaan, sisäiseen mielenrauhaan, johon myyntityö ja aikaisemmin mainitsemani kuntosalivoimailu antaa hyvät puitteet. Mulla oli tietyssä kohtaa semmoinen vaihe, missä mä ajattelin, että onko mun tää myyntityö lopetettava, kuntosalilla käynti lopetettava, koska myyntityössä ollaan aika helposti pinnallisten asioiden äärellä, eli enemmän ja raha ja tulokset, ja salilla ehdollistutaan kehoon ja niin poispäin. Mutta ei mun kauaa tarvinnut miettiä, kun mä oivalsin, että sehän olisi ollut karkuun juoksemista. Oisin hakenut jonkun turvallisen pesän
jossa mä olisin ollut ulkona näistä edellä mainituista asioista. Eli mä oivalsin, että nimenomaan mun pitää olla näillä alueilla. Sehän antaa parhaat puitteet kehittyä ihmisenä ja löytää uusi tapa toimia myyntityössä. Uusi ajattelumalli ja ennen kaikkea siitä seuranneet hienot ajatukset ja niiden seuraukset. Miten tämä prosessi lähti liikkeelle? Se on totta kai ollut pitkä matka. Mä jossain vaiheessa heräsin ajatukseen, kun mä elin semmosessa monen myyjän, mä oon tästä myyntikoulutuksissa kysellyt monelta myyjältä, että kuinka moni kamppailee myyntityössä niin tyypillisen onnistumisen ja epäonnistumisen heiluriliikkeen kanssa. Aika moni nostaa käden ylös, yleensä melkein kaikki. Eli onnistumisen hetkellä heitetään yläfemma kavereiden kanssa, takavoltti, sisäinen sellainen, dopamiini, serotoniini, noradrenaliini eritys, sisäeritys tuottaa hyvän olohormoneita ja jäädään kiinni noihin tunteisiin. Tiedostamattamme ne onnistumisen hetket onkin se tärkein opinpaikka. Eli kun me boostataan omalla ajattelulla, siitä seuranneella toiveella, pyyteellä, odotuksella, että tämä tunne pitää jatkua. Ja niin kuin jokainen tietää elämässä, niin eihän ne jatku. Mitä silloin tapahtuu? Ranteet auki. Taas kuvainnollisesti, sisäisesti. Ja me eletään tässä heiluriliikkeessä myyjänä aika usein. Ja kaikki tulee monesti toiveesta. Tyydyttää pomoa, tyydyttää yritystä. Eli loppujen lopuksi tärkein hetki opille on se onnistumisen hetken. Niissä on se paikka, jotta me päästään tuosta heiluriliikkeestä eroon. Myyjän evoluutio on minun matkani tosiaan sieltä myyjästä, perinteisesti myyntiä ajattelevasta, lopputuloksesta käsin toimivasta myyjästä, odotuksineen, murheineen, pelkoineen, riemukkainen onnistumisen hetkineen, huipputuloksineen toki. Mutta voisiko syy onnistumiselle levätä ainoastaan tuossa perinteisessä tavassa toimia? Voisiko olla mahdollisuus liukua pois tuosta onnistumisen ja epäonnistumisen heiluriliikkeestä, mutta saada silti hyviä tuloksia? Ja mun matka omassa kokemuksessani kertoo, että kyllä voi. Eli sulla on mahdollisuus tehdä myyntityötä ilosta käsin, läsnä olevasta hetkestä käsin, kokea niiden kolmen suuren, eli Vivensan mainitseman kehon, ajan ja paikan unohtamisen, eli flow-hetken, ja tehdä siitä sun työtä enemmän kuvaavan käsitteen. Tulla pois sieltä stressaavasta
ajattelumallista ja sen ajattelumallin seurauksista. Jos sua kiinnostaa myyntityö ja siihen liittyvät mielen toimintamallit, miten sä voit itse vaikuttaa siihen, että sä irtaannut kaikesta ulkoisesta, sun mieleen vaikuttavista ja niistä seuraavista toimintamalleista ja päästä oikeasti nauttimaan myyntityöstä ja myös huipputuloksista, niin miten sä parannat sun ihmissuhteita, mitä se vaatii. Tuossa osittain jo sen sanoikin, eli pitää uskaltaa irrottautua perinteisistä uskomuksista ja meille myyntikoulutuksissa usein syötetyistä ulkoisista tavoitteista ja niiden seuraamuksista. Tämä voi olla monelle vaikea pala nieltäväksi, mutta mä voin vakuuttaa, että ne hetket, mitä tuutte myyjänä sieltä omasta mielestä, sisäisestä maailmasta käsin kokemaan, niin ne on monin kerroin mukavampia, antoisampia kuin aikaisemmin olette tottunut niistä ulkoisista onnistumisen hetkistä nauttimaan. Jos tämä video resonoi ja olet kiinnostunut mielestä, ihmismielestä ja nimenomaan myyjänä, miten sä voit taklata ja voit saada eväitä näistä mun videoista uuden myyjän ajattelumallin rakentamisessa, niin ota ihmeessä kanava tilaukseen. Nämä videot on ehkä enemmän mulle itselleni. Eli mä koen, kun mä joudun sanottaa nämä videot ensisijaisesti itselleni, niin ne ajatukset, joita ja niiden seuraukset, jotka mä oon huomannut mua sisäisesti vahvistaviksi, niin opettaa mua ja muistuttaa mua ensisijaisesti itseäni näistä asioista, mitä mä tuun näillä videoilla kertomaan. Mutta jos yksikin myyjä Suomessa, miksei muuallakin, kuka suomea ymmärtää, niin saa näistä jonkun vinkin, helpotuksen, oivalluksen, tietoisuusmuutoksen, niin lähdetään luomaan uutta myyjän maailmaa, missä me ei ripustauduta perinteisiin ajattelumalleihin, ja silloin jokainen päivä, jokainen hetki, ei ainoastaan ne kaupan hetket, onnistumisen hetket, niin on antoisia. Sä tulet luomaan ympärille hyvää, sä ajattelet hyvää muista. Sä pääset irrottautumaan niistä ulkoisista paineista, jolloin sä oot myös ympäristölle mukavampi, iloisempi. Mitä hyvän piiri alkaa leviämään. Ota ihmeessä kanava tilaukseen. Palataan seuraavalla videolla. Kiitos kun jaksoit katsoa tänne asti. Moikka!